No niin, sitten onkin jo Mauno Ohjasen kuulokkeet korvilla, eli kuulee tämän äänen ja sitten myös kuulee sen, että tässä ollaan kumminkin Lauttasaaren sillakupeassa Helsingissä ja kuulee hyvin tai näkee sen, että jonkun verran on tuulta, mutta tämä ottaa kyllä tosi hyvin tuulet pois, ei ole mitään suhinoita ja tässä tosiaan sitten näkee vähän kun laittaa pidemmälle, että kuinka tuo ääni kuuluu. Täällä on nyt sitten tämä palikka ja lightning-kaapeli. On tuolla puhelimessa 3 metriä on tämä etäisyys. Tälle pääsee vähän kauemmaksi sitten puhelimesta tarvittaessa, mutta tässä tapauksessa ei tarvitse mennä. Mutta tämän mikrofonin se, ehkä sen positiivisin ominaisuus on se, että pystyy vähän kauempana pitämään mikrofonia ja silti on laadukas ääni. Eli ei tarvitse ihan olla kiinni. Toki tietysti aina jos se on kiinni tai lähellä, niin ääni on aina parempi. Ja sitten haastattelutilanteessa niin voi sitten heittää tälleen näin tästä haastateltavalle. Ja haastateltavakin kun puhuu, jos tulee joku nopea kysymys, niin äkkiä vähän lähemmäksi. Ja mitä lähempänä toki tietysti, niin sitä parempi ääni on. Mutta tämä kertoo siitä, että miten tämmöinen Roden Reporter-mikrofoni toimii iPhone 7 kanssa tällä Roden Lightning-kaapeli XLR-virityksellä.